haluaa antaa? Minkälainen oli rata tänään? Rata oli ihan hyvä, haastava, aika röykkynen, mutta siellä ehkä toi erottu. Siellä erottuu ajomiehet. Kyllä, siinä sen taas näki. Onko supermotokuljettaja Toni Klemmillä mitään selitystä tähän kaatumiseen? Ratahan on kaikille sama. Ei vittu, vehkeet hyyti. Älä selitä, supermotomiehet aina sama homma vittu. Se on ikinä aina, kuski se ei oo ikinä vika. Keula tärrää tai jotain muuta. Tärri, just toi on just toi supermoto, tärrää joku vittu. Joo, no minne vaan. Vetää vaan. Munnemillä normaalisti ei ole luut kestänyt täyttä kilpailua, niin mitä siellä sanot nyt tähän? Pikku mopo, luut kestää. Kyllä, hyvin meni, kiitos kaikille.